Moi! Tervetuloa seuraamaan meidän monialaisen innovaatioprojektin esittelyvideota. Meidän aiheena oli Löydä luonto uudelleen, jossa tarkoituksena oli kehittää yhteisöllistä ja matalan kynnyksen luontotoimintaa kouluyhteisöön. Tästä me päädyttiin suunnittelemaan luonnon lepohetkeä. Lepohetken tarkoituksena on parantaa lasten ja nuorten hyvinvointia ja jaksamista kesken koulupäivän. Lepohetken voi toteuttaa luonnon äärellä koulujen lähimetsissä tai puistoissa. Mukana ulos viedään jumppamattoja ja riippukeinuja, joille asetutaan aloilleen lepohetken ajaksi. Lyhyilläkin luontokäynneillä on paljon terveyshyötyjä. Vaikutukset näkyvät mielialassa, rentoutumisessa ja keskittymiskyvyssä. Ulkoilu edistää hyvinvointia monella eri osa-alueella, joista yksi on mielenterveys. Tarkoituksena olisi, että lepohetkistä tulisi usein toistuva konsepti kouluissa, jotta terveyshyödyt näkyisivät mahdollisimman hyvin. Me päästiin kokeilemaan tätä lepohetki-innovaation toteutusta alakoululla kolmosluokkalaisille ja vastaanotto oli tosi hyvä. Kiitos meidän ryhmän puolesta.